Huomenta! Olet ollut jo vuodesta 1994 tervetullut Fintig Oy:hyn. Olemme siis valmistaneet jo yli 15 vuoden ajan asiakkaiden toivomusten mukaan VP-TIG-hitsauspolttimia. VP-polttimet ovat maailmanlaajuisesti tunnettuja hyvästä laadustaan. Valikoimastamme löytyy kaiken mittaisia, kaiken tehoisia VP-TIG-polttimia eri merkkisiin koneisiin. Kalibroimme mittarit, validoimme hitsauskoneet sekä teemme myös standardin mukaiset sähköturvallisuusmittaukset, joista laadimme pöytäkirjat. Olemme aina ajan hermolla, siitä osoituksena mahdollisuus sähköiseen laskutukseen. Ota meihin yhteyttä puhelimitse tai sähköpostilla fintig.oy@fintig.fi. Palvelemme teitä nopeasti, luotettavasti ja ammattitaidolla. Palveluksessanne Kari, Tiina, Juha ja Päivi.